Tulevan yrittäjän on hyvä tunnistaa, mitkä on hänen vahvuuksiaan, mikä on hänen ydinosaamistaan ja missä hänen olisi hyvä kehittää itseään. Yritystoimintaa aloittavalla henkilöllä on hyvä olla intohimo siihen, mitä hän tekee. Asennetta ja rohkeutta ja ennakkoluulottomuutta sekä sitkeyttä ennen kaikkea. Lisäksi on tärkeää huomioida, kuka on sun asiakas, minkälaisia tarpeita asiakkaalla on ja kuinka sä vastaat näihin asiakkaiden tarpeisiin. Vinkkinä voisin sanoa, että omaa palvelua tai tuotetta kannattaa lähteä testaamaan hyvin matalalla kynnyksellä. Tällöin sinulle muodostuu käsitys siitä, mitkä ovat asiakkaasi todelliset tarpeet ja kuinka voit hyödyntää niitä palveluidesi kehittämisessä. Mä pystyn auttamaan opiskelijaa parhaiten yrittäjyysinnokkuuden löytymisessä, hänen liikeideansa kehittämisessä ja tuotteistamisessa. Opiskelijan kanssa yhdessä me voidaan miettiä, kuinka hän voi edistää omaa yrittäjyyttään osana opintoja ja kuinka me voidaan rakentaa hänelle yksilöllinen polku tähän yrittäjyyteen. Mä pystyn auttamaan asiakasymmärryksen hankinnassa ja sen hyödyntämisessä tuotteiden ja palveluiden kehittämiseen. Lisäksi minulla on kokemusta sosiaali- ja terveysalan yrittäjyydestä ja siitä, kuinka omasta asiantuntijuudesta voi tehdä yritystoimintaa. Mä oon toiminut toimintaterapeuttina yrityksessä 10 vuotta, jonka jälkeen vielä 5 vuotta toiminimiyrittäjänä. Mä oon ollut 15 vuotta Jyväskylän ammattikorkeakoululla töissä ja koko tämän työura-ajan on toiminut erilaisissa kehittämishankkeissa, joissa ollaan kehitetty sosiaali- ja terveysalan palveluita. Työnkuvaani tällä hetkellä kuuluu yrittäjyys- ja innovaatio-opinnoissa opettajana ja valmentajana työskentely. Haluan edistää opiskelijoiden yrittäjyystaitoja, valmiuksia ja asennetta. Lisäksi teen tiivistä yhteistyötä yrittäjyyden saralla oppilaitosten ja yrittäjyysverkostojen kanssa. Noin 5 vuoden ajan olen kehittänyt osaamistani palvelumuotoilun parissa. Olen ollut kehittämässä palveluita niin julkisella puolella kuin kolmannella sektorilla ja yrityksissä. Yrittäjyysilmapiiri on tänä päivänä myönteisempi kuin aiemmin. Avoimuus on lisääntynyt. Lisäksi sun ei tarvitse osata tehdä kaikkea itse. Verkostot ja tukipalvelut auttaa sinua eteenpäin.